Moi! Ajattelin nyt alkaa bloggaamaan tänne YouTubeen ja siis tein nyt tämmösen ekan videon, mikä on joku tämmönen, että esittelen itseni tai joku tämmönen vastaava, mä en vielä tiedä tälle nimeä, mutta kuitenkin joku. Nimi on siis ihan Viola, mut jotkut sanoo mua Vio, tai no okei, yksi tipi sanoo mua Vio, ja tai Vioksi. Sitten mulla on 2 marsua, jotka on molemmat poikia. Toinen on semmonen aika tumman ruskea ja toinen on semmonen niin kuin kolmikirjava, tai semmonen kolmivärinen. Siinä on niin kuin valkoista, ruskeata ja sitten semmoista vähän vaaleata ruskeata. Eli kolmivärinen. Sitten mä olen 6. luokalla ja olen 12-vuotias siis ja siis kuitenkin. Eli olen aika nuori ja niin. Mutta aika moni mun kavereista, tai no jotkut mun kavereista kanssa bloggaa tänne YouTubeen. Esimerkiksi toi Jonnan blogi tai Junnus blog. Mä en ole ihan varma, koska se vasta luo sen. Tai luo sen sinne YouTubeen. Sille ei ole nyt vielä mitään videoita, mutta mä voin kuitenkin linkata sen tähän alas tai johonkin tonne ihme deseen kuitenkin sen kanavan. Ja se siis tulee näkymään joissain mun videoissa silleen, että me ollaan kahdestaan jossain ihmepaikassa jossakin, no jossain pellolla tyyliin, koska tuossa on meidän talon vieressä on semmonen tie, jonka toisella puolella on semmonen pitkä kaistale, mistä tulee sitten niin toiselta puolelta se tietty tavallaan pelto. Et siinä pellolla on semmonen pikkumettä, semmonen, no, pieni. Ja siinä on semmonen kiva kohta, mihin voi laittaa pyörän silleen jännästi. Ja sitten mennä istua pyörän päälle ja kuvata siitä. Niin siinä on ihan kiva kuvata. Ja voisin nyt näyttää teille ne mun marsut, jotka on tosiaan tuolla. En tiedä näkyys niitä nyt vielä hyvin, mutta kuitenkin näytän ne sitten teille. Noniin. Siellä. Eli, tule. Tule. Tule katsomaan. Joo. Hyvä. Hyvä poika. Eli tää tummempi on siis Eeli ja toi toinen on Eemeli. Ne on veljekset. Ne on ostettu molemmat 60 yhteensä. Tai siis yhteishinta on 60. Ja on tommoset. Mä en oo ihan varma minkä rotuset noi on, mutta voin tehdä erikseen niistä semmosen oman videon. Tai jotain vastaavaa. Mut kuitenkin, molemmat on siis minun omiani. Tai siis toi oli mun pikkusiskon, mut se ei hoitanut sitä. Ja mä sit otin sen itselleni. Eli Eeli ja Eemeli. Eli ei oo siis kovin ihmeellisiä otuksia. Mutta voin tehdä teille jonkun ihmevideo, missä tulee sitten tosiaan noita marsuja enemmän, että tein jonkun esittelyvideon varmaan niistäkin. Mutta minusta ei sen enempää, tai no joku semmonen asia, että jos nyt pitää kertoa semmonen asia, että mä vihaan mun hiuksia, koska ne menee aina sotkuun ja niin pitää koko ajan asetella tällainen tyhmästi tällä lailla. Ja sitten jotkut kysyy, että olenko mä värjännyt ne, tai onko nämä mun omat tai oman väriset hiukset, niin ei oo oman väriset, olen värjännyt ne hiukset tosiaan ja aika montakin kertaa olen värjännyt, että niitä sitten värjäilen aika useasti, että väri saattaa vaihtua aika. No en mä nyt tiedä hirveän monta kertaa, mutta kuitenkin jonkun verran vielä näiden videoiden aikana.
voitte kommentoida tähän videoon ihan mitä haluatte. Paitsi ei hirveän semmosia tyhmiä kommentteja, että olet ruma, tyhmä ja et osaa tehdä videota tai mitä ikinä kommentoitakaan. Niin ei please niitä, vaan semmosia positiivisia ajatuksia ja kommentteja, mitä ikinä nyt ja niin kuitenkin keksitte tehdä sinne ja sitten voitte mutta kuitenkin. Ja voitte linkata vaikka Facebookissa, jos olette, niin sinne linkata teidän kavereille näitä, mutta en mainosta itseäni mitenkään, että minä teen vlogivideoita, vaan ihan sillä lailla teen nyt näitä vlogivideoita. Eli siis voitte kommentoida sinne alas, että minkä videon mä voisin seuraavaksi tehdä, koska mulla ei hirveästi ole mitään videoita. Mutta on mulla kyllä jotain videoita, tai siis mielessä, että joku, että my day, eli minun päiväni tai jotain tämmöistä, tai joku laukun sisältö, tai laukkuni sisältää, ja sitten jotain niitä juttuja sinne, tai sitten voisin tosiaan tehdä sen marsujen videon, tai sitten jotain ihan muuta vaan. Jotain jättää. Mutta teen siis kuitenkin jotain kivaa juttua teille, jos pyydätte jotain. Mulla pitäisi hirveästi meteliä tuolla välillä. Mutta joo. Ei mulla oikeastaan muuta ollut teille, että. No, kuitenkin kiva kun katoitte ja sillä lailla, niin moikka!